So they push me then from side to side. They're pushing me from black to white. They're pushing till there's nothing more to hate. Push me to the maximum. Shut you out and take it home. The sun is set the way things start to be. Tuolla hepeillä taas kesti tulla sinne, mutta sitä aina jännittää, kun me kahdestaan vielä ajellaan. Tähän se ymmärtää. Katsotaan, miten se pysyy seuraavassa tuntissa perässä. Tää alkaakin olla jo vähän vaativampi, niin toivottavasti